VW-auto Espoossa, Volkswagen Scirocco, 2 litran TSI. Ja tosiaan tämä on tämä 210 hevosvoimainen 105-vitonen. Ei nyt 1/4 olisi tarjolla, vaan tosiaan tämä 2 litranen DSG-automaattivaihteen. 21 000 ajettu, vuosimalli 2012. Ja henkilömäärä on 4. Eli 4 rekisteröity. Etuvetone sininen, metallisininen, hyvä, on oikein hyvä värinen sininen ja Espoosta löytyy auto. Käyttövoima bensiini 174 CO-päästöllä, kaupunkikulutus 10 tasan, maantielle 6 ja yhdistetty 7,5. Ja 2-litrainen moottori, tarkalleen ottaen 1984 cm, 211 hevosvoimaa ja huippunopeus on tosi kiihkeä, 238, se on kova vauhti matalalle purkille. Tässä on peilipaketti, automaattinen ajovalojen kytkentä, saattovalot, sadetunnistin, automaattisesti himmentyvää sisäpeiliä, sähköisesti sisäänpäin taittuvaa ulkopeiliä, ympäristö, valaistus ja peruuttaisalaskääntävä oikein puoli siis. Ja saattovalot tarkoitti sadetunnistin, automaattisesti himmentyvää sisäpeiliä, automaattisesti ajovalokytkentää, sähköistä sisäpiirin sisäänpäin taittuvaa ulkopeiliä, ympäristövalaistusta, jalkatilan valot edessä ja peruutettaessa alas kääntyvä oikea ulkopeili. Tätä tämä valopaketti tarkoittaa. Nahkaverhoilu löytyy Vienna, Suomi Auto, ilmastointi Klimo, Tronekki panoraama, katto 2 kertaa renkailla, 18 tuumasta, rengaspainen varotinta, kosketusvärinäyttö 6,5 tuumaa, 6 CD-levyn CD-vaihtaja, äänentoistojärjestelmä Dyna Audio Excite, 300 wattisena oikein, ja vakionopeuden säännöt. Tämä taku on 12 kuukautta 20 000 kilsaa. VW-auto Espoo, tervetuloa tutustumaan.